Hirvee, siellä olisi jälleen ostosten esittelyä ja otetaan tässä taas reppu perinteiseen tapaan. Ja täällä olisi tällainen pistokkeenjakaja. Minä ruvetan pistokereijät loppumaan kesken, niin piti tuollainen hommata. Ja sitten täällä on tällainen LED-pieni lamppu. Tämä on USBilla ladattava, että niin mä ajattelin tämmösen, jos riimeihin pistäisi osoittelemaan, niin ehkä tällä saisi aavistukseen siihen, että valoa niin ei olisi ihan niin hämärää, mutta pitää nyt katsoa, että minkä tehoinen tuo on. Yleensäkin, muista kuin koskaan tietä, että täällä olisi kyrsää. Megavisa. Megalodon. Megapaula. Megatavu. Megavisa. Ja Megalodon. Joo, sitä. Nytkö siellä oli kerrankin, että ei ollut kaikkia hamstrattu, niin piti sinä muutama ostaa. Ja otetaan sitten täältä eka pussukka. Täällä on vihreä hirviö. Maitua. Maitua. Lisää kyrsää. Hopeamisipuli. En ole koskaan hopeasipulia maistanut, mutta pitää testata, onko toi kuinka makeeta verrattuna normaaliin. Hyvä apajan tonnikala sillin viettelys. Pitää kokeilla, vietteleekö se minut, että kerrankin joku minut viettelisi. Paula plus suklaarakeet. Paula Go. Valkospulin kynnet. Ja sitten toinen tukka. Täällä on masudesiä. Koko pistro sitruunan känä. Vitalis mehu. Toinen Vitalis mehu. Setharin juusto mynäkäs. Kaiserin salat. Ja sitten sitä kolmas pussukka. Kinkun kiusaus. Mummon lihapullat. Mummoa pääsee panemaan suuhun. Nättikästike myysille. Pyttipano. Jauhenlihan kiusaus. Jauhenlihan ihvit myysillä. Suoli kurkkua. Ja lisää suoli kurkkua. Noin, semmoiset ostokset ne oli. Pitää muuttaa tälle illalle just hikiseen riitä. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni reveen ja rapsperri. Oi.
tekemässä. Hyvä. Noin. Oikein hyvät uudet viikot kaikille. Se on morjes.